Maksuttomat uimahalli- ja kuntosalikäynnit, vapaasti hyödynnettävä koulutusympäristö, lyhytterapiaa, henkilökunnan päivä, vapaa-ajan liikuntaryhmiä ja kulttuuriretkiä, hyvinvointivalmennuksia. Kaikkea tätä on tarjolla Raision kaupungin työntekijöille. Tänään puhutaan siis työhyvinvoinnista, eli siitä, miten 1000 ihmistä saadaan voimaan hyvin ja viihtymään töissä. Meillä on aiheesta keskustelemassa henkilöstöjohtaja Pia Syvänen ja työhyvinvointiasiantuntija Mari Ranta. Tervetuloa. Kiitoksia. Tämä on Ihan Raisiosta podcast. Pia, uudessa strategiassa on tavoitteena, että panostamme henkilöstön osaamiseen ja hyvinvointiin. Mitä se konkreettisesti tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että Raision kaupunki tarjoaa henkilöstölleen mahdollisuuksia kouluttautumiseen ja hyvinvoinnin ylläpitämiseen ja kehittämiseen. Henkilöstö voi osallistua esimerkiksi oman alansa koulutus- ja ajankohtaispäiville. Sitten on mahdollisuus osallistua ammattitaitoa lisääviin oppisopimuskoulutuksiin. Tämä koulutus voi olla joko ulkopuolisen järjestämää, tai se voi olla sisäistä koulutusta tai verkkokoulutusta, osa- tai koko päivästä. Meillä on tavoitteena se, että jokainen työntekijä kouluttautuisi vähintään 3 päivää kalenterivuoden aikana. Meillä on käytössä tämmöinen sähköinen tosiaan EduHaus-oppimisalusta. Tämän EduHausin kautta on mahdollista osallistua verkossa toteutettaviin koulutuksiin ja siellä on tarjolla yli 4000 erilaista koulutusta ja se on meidän kaikkien työntekijöiden käytössä ja sitä voi myös hyödyntää vapaa-aikana, jos haluaa. Nämä koulutusten aihealueet vaihtelee laaja-alaisesti, eli siellä on digiosaamista ja esihenkilötyöhön liittyvää koulutusta, siellä on työsuhdejuridiikkaa ja työelämätaitoja ja työhyvinvointia ja työturvallisuuteen liittyviä koulutuksia. No, sitten me tuetaan myös omaehtoista opiskelua, eli suurin mahdollinen tämmöinen apuraha on 420 €. Ja tämä omaehtoinen opiskelu, se tarkoittaa opiskelua, joka liittyy työhön, mutta se tapahtuu työajan ulkopuolella. Ja me tarjotaan myös Raisio-opistoon kurssitukea, eli työntekijät voi hakea tukea työajan ulkopuolella suoritettavaan Raisio-opiston kurssimaksuun. Ja tämän kurssin ei sitten tarvitsekaan enää liittyä työhön, vaan se voi olla ihan mikä tahansa Raisio-opiston tarjoamista kursseista. Että se voi olla liikuntaa, kielten opiskelua, kädentaitoja, ihan mitä sieltä tarjonnasta vaan löytyy. Ja tätä tukea sitten voi saada kalenterivuoden aikana yhteen kurssiin ja suurin mahdollinen tuki on 50 €. Mutta sitten jos mennään sinne hyvinvoinnin puolelle vielä, niin muutamia esimerkkejä voin tässä nostaa. Että meillä on tarjolla henkilöstölle esimerkiksi hyvinvointivalmennusta, eli yksilövalmennusta, ja se räätälöidään aina tapauskohtaisesti. Siellä voi aiheena olla vaikka stressiä, palautumista, uni, ravitsemus tai vaikka liikkumisen lisääminen. Ja hokkuspokkusdiettien tai treeniohjelmien sijaan niin tavoitteena on kokonaisvaltainen ja pysyvä muutos. Mikäli ensimmäisen kerran jälkeen haluaa jatkaa, niin valmennusprosessi on mahdollista kestää vuoden ajan. Ja tätä hyvinvointivalmennusta tarjoaa meidän liikuntasuunnittelija Erna Kasterrinne. Sitten meillä on myös mahdollisuus henkilöstöllä tämmöiseen First Beat-mittaukseen. Ja sen avulla voi löytää keinoja, sitten, joiden avulla voi edistää omaa hyvinvointia. Tämän mittauksen jälkeen saa itselleen tarkkaa tietoa stressistä, palautumisesta, unesta, liikkumisesta. Ja silläkin tavoin voi oppia löytämään tasapainoja kuormituksen ja levon välille. Ja tässäkin on mukana meidän hyvinvointivalmentaja Erna. Ja hänen kanssaan sitten tulokset käydään läpi ja sen jälkeen tarvittaessa, jos haluaa, niin voi aloittaa tämän hyvinvointivalmennuksen. Ja vielä meillä on tämä e-passietu. Se on 100 € vuodessa ja tämä etu on sellainen, että se sisältää liikuntaa, kulttuuri, hieronta, työmatkaedun ja sitten vielä siellä on tämmöinen terveyspalveluetu, eli esimerkiksi voi ottaa terveystarkastuspaketin tai käydä hammaslääkärissä. Ja sitten tuo työsuhdepolkupyöräetu, se on meillä vielä. Me oltiin ihan ekoja kuntia tällä alueella, kun otettiin käyttöön se vuonna 2022. Nyt etuun sitten on tulossa muutos, että näyttää siltä, että se on valitettavasti poistumassa. Mutta sitten mä haluan vielä mainita tosiaan tuon hyvinvointiin liittyen Ulpukan, eli meidän työntekijäthän tosiaan pääsee uintikeskus Ulpukkaa uimaan ja kuntosalille vaikka ihan jokaisena viikonpäivänä. Ja
Sitten on vielä Kerttulan kuntosali, minne myös pääsee ilmaiseksi. Et kyllä tässä niin kuin aikamoista listaa on, miten omaa hyvinvointia ja osaamista pystyy kyllä vahvistamaan ja tuetaan sitä. On kyllä aika hengästyttävä lista. Mites Marja, millaisilla keinoilla henkilöstön hyvinvointia ja viihtymistä töissä voi tukea, vai oliko Pian lista jo tyhjentävä? No, aikamoinen lista tuossa Pialla kyllä tuli lueteltuna, mutta kyllä tätä henkilöstön hyvinvointia ja viihtyvyyttä työssä, niin kyllä sitä voidaan tukea hyvinkin monenlaisilla keinoilla. Ja se voidaan kohdistaa sekä fyysiseen, psyykkiseen että sosiaaliseen työkykyyn. Ja jos nyt tässä esimerkkiä sanon esimerkiksi tuosta fyysisen hyvinvoinnin tukemisesta, niin se, että huolehditaan siitä, että ergonomiset työtilat ja välineet on hyvässä kunnossa. Ja esimerkiksi, että niin kun työntekijän työpiste on muokattavissa niin kun sen kyseisen työntekijän tarpeita vastaaviksi ja valaistuksesta huolehditaan, että se on riittävä. Ja sitten vielä aktiiviset tauot tukee fyysistä hyvinvointia. Ja meillähän on käytössä tuo Kukkuu-taukoliikuntasovellus. Ja tämmöinen tauottaminenhan työstäni tukee samalla sitten tämmöistä riittävää palautumista, mikä on tosi tärkeää työnteon yhteydessä, että myös se palautuminen on siitä. Ja sitten tähän palautumiseen taas sitten sen tauottamisen lisäksi niin voidaan vaikuttaa hyvällä työvuorosuunnittelulla ja sillä, että työntekijällä on mahdollisuus vaikuttaa niihin omiin työaikoihin. Ja sitten tuossa Pia mainitsikin jo tuosta meidän liikuntaedusta eli e-passista, johon sisältyy siis muutakin kuin liikuntaetu, mutta näin fyysistä hyvinvointia ajatellen, niin se on hyvä konsti siihen. Sitten jos katsotaan noita psyykkisen hyvinvoinnin tukemiseen, että mitä siinä on tehtävissä, niin olennaista psyykkisen hyvinvoinnin tukemiseen on se, että työ on mielekästä työntekijälle ja hyvin selkeää, eli ne tavoitteet, roolit on selkeät siinä työssä ja sitten myös se palautteen tärkeys on hyvä muistaa, eli työntekijä saa sitä palautetta ja mielellään vielä sitä positiivista ja rakentavaa palautetta, niin se vahvistaa kyllä semmoista psyykkistä hyvinvointia. Ja sitten aina se mahdollisuus vaikuttaa omaan työhön on myös psyykkistä hyvinvointia lisäävää hyvinkin. Ja se, että pystyy siinä työssä niin kuin tavallaan tuunaamaan vähän sitä työtä oman näköiseksi ja myös osallistumaan sitten muutenkin siihen aktiivisesti. Ja jos vielä psyykkistä hyvinvointia ajatellaan, niin tämmöiset mielenterveyden tukipalvelut sekä työterveyshuollon kautta että sitten tätä muuta keskusteluapua, mitä meilläkin täällä on saatavissa. Ja sitten tarpeen tullen, jos on tämmöisiä kriisitilanteita, niin se kriisituki on kyllä myös tosi tärkeää, että sitä kriisitilannetta voidaan sitten käsitellä jälkikäteenkin. Ja sitten vielä mainitsin tuon sosiaalisen hyvinvoinnin tukemisen, niin siinä tämmöinen hyvä työilmapiiri ja yhteisöllisyys tukee kyllä sosiaalista työhyvinvointia. Ja mitä sillä tarkoitetaan, niin tämmöinen tiimitoiminta, työyhteisön yhteisiä tapahtumia ja yleensä semmoista avointa ja turvallista vuorovaikutusta siellä työyhteisössä. Ja nykyään puhutaankin paljon tästä psykologisesta turvallisuudesta työpaikoilla. Myös esihenkilötyön laadulla on merkitystä, että siellä on esihenkilö, joka kuuntelee, on kannustava ja oikeudenmukainen työntekijöitä kohtaan. Ja myös nämä tämmöiset kiusaamisen ja häirinnän ehkäisytavat tukee myös sitä sosiaalista hyvinvointia ja meillä on selkeät toimintamallit ja puuttumiskäytännöt sitten näihinkin. Ja jatkuvaa kehittämistä unohtamatta. Eli kyllä se koulutus ja osaamisen kehittäminen lisää sitä hyvinvointia siinä työssä, kun annetaan mahdollisuus oppia ja kehittyä siinä omassa työssä. Ja vielä jatkan listaa semmoinen, että meillä on näitä työhyvinvointikyselyjä, eli meillä on se kuntakymppikysely, mikä sitten aina antaa pohjaa sille suunnittelulle eteenpäin työhyvinvoinnin osalta. Ja nyt on tulossa myös tämä
kaikkea, vaan pulssikysely sitten säännölliseksi kysymyksiä. Näiden kyselyjen kauttahan niin kuin henkilöstö saa sitten oman äänensä kuuluviin ja pystytään reagoimaan niihin asioihin, mitä sieltä sitten nousee, niin paremmin. Vielä ehkä nostaisin myös työturvallisuudesta huolehtimisen tähän hyvinvoinnin tukemiseen, että kyllä se turvallinen työpaikka niin on osa sitä työhyvinvointia. No Marja tuossa mainitsikin laadukkaan esihenkilötyön ja siihen on kaupungissa panostettu viime vuosina. Kerrotko Pia miksi ja miten? No joo, kyllähän se kaikki lähtee sieltä esihenkilötyöstä, että esihenkilöllä on iso merkitys siihen niin kuin työyhteisön tilaan ja siihen, millä tavalla sitä työyhteisöä siellä johdetaan ja miten työntekijät kokee sen oman työnsä. Ja me halutaan siinä kohtaa tässä huomioida nämä esihenkilöt, eli ollaan järjestetty esimerkiksi sisäistä koulutusta, eli tämmöisiä esihenkilöfoorumeja kerran kuukaudessa ihan kaikille Raision kaupungin esihenkilöille, ja näissä esihenkilöfoorumeissa me käydään läpi ajankohtaisia asioita ja koulutetaan esihenkilöitä sit ihan eri aihealueilta, ja nämä foorumien kouluttajat voi olla meidän omaa henkilöstöä tai sitten ulkopuolisia kouluttajia. Sitten me on aloitettu myös tänä vuonna uutena koulutuksena ihan Raision kaupungin uuden esihenkilön koulutuskokonaisuus, eli tämä koulutus rakentuu kaupungin omien esihenkilötyön toimintamallien ympärille, ja se sisältää sitten myös koulutusosioita tuosta sähköisestä oppimisympäristöstä. Tavoitteena meillä on, että jokainen uusi esihenkilö saa suoritettua koulutuksen aloittaessaan meillä. Eli me puhutaan siitä tasalaatuisesta hyvästä johtamisesta, niin kun me pyritään järjestämään ja tarjoamaan näitä koulutuksia, niin me myös sitten taataan sitä hyvää tasalaatuista johtamista meidän henkilöstölle. Ja tähän liittyy myös se, että me ollaan tarjottu mahdollisuus meidän esihenkilöille suorittaa tämmöinen kunta-alan esihenkilötyöhön suunnattu lähiesihenkilön ammattitutkinto oman työn ohessa. Ja tämä esihenkilövalmennus sisältää tällaisia aihealueita kuin perehdyttäminen ja työsuhdeosaaminen, osallistava johtaminen. Siellä on hyvinvoiva esihenkilöosio, asiakkuusosaaminen ja digitalisaatio, osaamisen kehittämistä, vaikuttavaa viestintää, tiedon jakamista ja jännitteisten tilanteiden kohtaamista. Ja nytkin 17 esihenkilöä yhteensä aloitti viime syksynä tämän vuoden kestävän tutkinnon, ja nyt he saa sitten tämän syksyn aikana sen valmiiksi. Ja tämä on toinen esihenkilöryhmä nyt, kun on suorittanut tämän lähiesihenkilötyön ammattitutkinnon, ja tosiaan tämän tutkinnon sitten voi suorittaa ihan työajalla. Et tässä on ainakin joitakin tämmöisiä esimerkkejä, millä tavalla pyritään tukemaan esihenkilöitä siinä esihenkilötyössä. Ja minkä verran Raision kaupungilla on esihenkilöitä? Meillä on noin 70 esihenkilöä. Ja koko henkilökuntaa on semmoinen noin 1000. Kerrotko Marja, että minkälaisissa asioissa teihin henkilöstöpalveluihin otetaan yhteyttä? No, henkilöstöpalveluihin otetaan yhteyttä toki paljon niin kuin palvelussuhdeasioihin liittyvissä kysymyksissä. Ja meillähän on ohjeistus niin, että henkilöstöpalveluihin pääsääntöisesti ottaa yhteyttä esihenkilöt. Että kun meillä on tosiaan 1000 työntekijää, niin jos ne kaikki 1000 olisivat suoraan meihin yhteydessä, niin me ei varmaan muuta kerittäisi tehdäkään kuin vastata puhelimeen sitten ja sähköposteihin. Eli esihenkilöt sitten on pääsääntöisesti meihin sitten HR:n yhteydessä. Ja toki jos siellä sitten esihenkilöillä herää huoli esimerkiksi työntekijän työkyvyssä tai työssä selviytymisestä, niin silloin esihenkilöt sieltä ottaa yhteyttä, että mitä voidaan tehdä ja pohditaan yhdessä niitä eri ratkaisuja ja otetaan muita yhteistyötahoja sitten mahdollisesti siihen mukaan miettimään, että mitä voidaan tehdä. Ja sitten myös tämmöisiä yhteydenottoja, jotka liittyy työyhteisön tukemiseen, koko työyhteisön tukemiseen, niin semmoisissa ollaan yhteydessä, jos esimerkiksi halutaan kehittää työyhteisön ilmapiiriä, siellä on ilmennyt joku ongelma noussut työyhteisössä, niin sinne myös niin kuin koko sitä työyhteisöä koskevissa asioissa. Et nämä on ehkä ne niin kuin suurimmat, missä meille tulee niitä yhteydenottoja. Meillä on tänä vuonna ollut uutena palveluna henkilöstölle tämmöistä lyhytterapiaa. Kerro Pia vähän siitä lisää. Joo, mielellään. Eli meillä on henkilöstöllä mahdollisuus osallistua tämmöisen
oikein niin kognitiivisten lyhytterapeuttien pitämiin kahdenkeskisiin kehittämiskeskusteluihin, eli puhutaan lyhytterapiasta. Ja me halutaan tällä tavalla tukea entistä vahvemmin työntekijöiden hyvinvointia ja samalla vahvistaa just tätä psykologista turvallisuutta työpaikalla, mistä Marjakin tuossa aikaisemmin mainitsi. Ja tätä palvelua tarjotaan yhteistyössä Avartajat Oyn kognitiivisten terapeuttien ja valmentajien kanssa, ja me on saatu tähän kehittämishankkeeseen sitten myös osa rahoitusta Työsuojelurahastolta. Eli työntekijä voi keskustella työelämän kehittämiskeskusteluissa hyvinkin matalalla kynnyksellä arjen ja työn pienistä ja suurista pohdinnoista ja haasteista ja tuntemuksista. Ja näistä keskustelusta voi hakea apua ihan itsensä kehittämiseen työntekijänä tai esihenkilönä. Ja se on tosi kiva, että meillä on nyt näille kahdenkeskisille luottamuksellisille keskusteluille ihan rauhalliset tilat varattuna täällä Raision kaupungintalolla. Ja sitten tätä valmentajaa on myös mahdollisuus tavata tarvittaessa etänä. Tämä on ollut kyllä tosi tykätty palvelu ja semmoinen niin kuin hyvän mielen palvelukin, että ihmiset on päässyt matalalla kynnyksellä aika nopeasti juttelemaan niistä asioista. Mennään sitten vähän tämmöiseen utopiopuoleen, että jos ei olisi rahasta tai mistään resursseista kiinni, niin minkälaisia palveluita te haluaisitte tarjota meidän työntekijöille? No me haluttaisiin tarjota vaikka mitä, mutta jos nyt niinku muutamia toiveita vaikka voisi esittää, jos tosiaan mietitään nyt niin, että ei tarvitse ajatella rahaa tai resursseja, niin ihan oikeasti tämä pelkästään nyt, mitä on tämä lyhytterapia meillä tarjolla, niin kyllä me tosi mielellään jatkettaisiin tämän kaltaista palvelua. Että se, että ihminen pääsee matalalla kynnyksellä nopeasti juttelemaan, niin monesti jos on jotain murheita tai huolia tai muuta, niin ne saadaan nopeasti ratkaistua, kun on joku kuuntelemassa. Että se olisi ainakin tosi ihana, jos meillä olisi tämmöinen mahdollisuus. Mutta sitten jos me ollaan oikein villejä ja haluttaisiin laajentaa sitä vaikka siihen suuntaan, että tarjottaisiin siinä ohessa myös, että meillä olisi sitä lyhytterapiaa, niin sitten meillä voisi olla myös hierontaa ja fysioterapiaa ja osteopaattikin vaikka. Eli meillä olisi niin kuin tarjolla sekä niihin mielen haasteisiin tai asioihin, ja sitten meillä olisi vielä tarjolla, nyt kun tiedetään, että tuki- ja liikuntaelinsairaudetkin koko ajan on yksi semmoinen iso syy, miksi myös ihmiset ehkä on työkyvyttömiä tai ei kykene tekemään sitä omaa työtään, niin siinäkin kohtaa olisi kyllä kiva, jos pystyttäisiin nopeasti tarjoamaan tämän kaltaista palvelua, että olisi niin kuin molempia, niin se olisi aika kivaa. Mutta tuleeko sinulla, Marja, haluatko jatkaa tätä listaa? No tässä kun paljon käsittelen niin kuin poissaoloja, työntekijöiden poissaoloja, niin siinä olisi semmoinen ihan mielenkiintoinen, jos voisi esimerkiksi tämmöistä lastenhoitoapua järjestää henkilöstölle. Eli siinä tilanteessa, kun lapsi sairastuu tai on jotain muuta tilannetta, että nyt tarvitsee hoitoa lapselle, niin meillä olisikin täällä tarjota sitten sitä, että työntekijä ei olisikaan poissa kotona hoitamassa lasta, vaan sinne menisikin hoitaja kotiin ja työntekijä antaisi työpanoksensa sitten meille täällä työpaikalla. Kivoja ideoita ehkä tulevaisuudessa vai mitä? Joo, eihän sitä tiedä. Ja sitten vielä heitän tähän, jos saa vielä sanoa yhden villiheiton. Joskus on puhuttu paljon sitä liikunnan lisäämistä myös sinne niin kuin työaikaa, jos ajatellaan, niin kyllähän se olisi ihanaa, kun meilläkin olisi mahdollisuus tarjota vaikka sitä liikuntaa myös siellä työajalla, että onko se sitten tunti viikossa vai tunti päivässä vai mitä se olisi, mutta niin kuin jollain tavalla myös, että siihen saataisiin myös tämmöistä joustoa, niin sekin tuntuisi kovin kivalta ja senhän ei aina tarvitse olla sitä valtavasti hikoiluttavaa, rankkaa liikuntaa. Se voisi olla ihan hyvin joogaa, venyttelyä, pilatesta, mitä vaan, mikä niin kuin tuo itselleen jaksamista siihen työpäivään. Niin, että jos nyt näitä villejä ideoita saa heittää, niin sekin voisi olla yksi semmoinen kiva. Että ehkä siinä olisi jotain tämmöisiä, että jos meillä olisi tämmöinenkin kattaus, niin se olisi aika hieno. Ja tällä hetkellähän henkilöstölle järjestetään sinne vapaa-ajan puolelle paljon tämmöisiä liikunta- ja kulttuuriretkiä ja muuta. Ja niitä järjestää meidän virkistymistyöryhmä Virty. Mitkä sen tehtävät oikeastaan on? Tuossa jo vähän oikeastaan mainitsitkin niitä, mutta Virtyn rooli on omalta osaltaan tukea
ja lisätä henkilöstötyöhyvinvointia ja myös sitä työssä viihtymistä. Ja just tällä tavalla, että tarjoaa henkilöstölle erilaista toimintaa siellä työajan ulkopuolellakin. Ja Virtuhan meillä tarjoaa mahdollisen monenlaisen liikunnan harrastamiseen. Siellä järjestetään viikoittain erilaisia liikuntavuoroja, esimerkiksi lihaskuntoa, sulkapalloa, kehonhuoltoa, vesiliikuntaa ja mitäs kaikkea meillä onkaan. Ja lisäksi Virtu järjestää erilaisia lajikokeiluja, pääsee kokeilemaan mitä erilaisempia uutuuksia, mitä tulee. Ollaan käyty kokeilemassa kengurukenkiä, kangujumpia ja tätä laitepilatesta ja mitä nyt tulee tämmöisiä uusia, niin ihan kiva, että pääsee sillä tavalla testaamaan ja kokeilemaan. Ei tarvitse heti sitoutua mihinkään, vaan on tämmöinen testikerta. Ja sittenhän Virtu toki järjestää erilaisia retkiä eri kohteisiin. On teatterireissuja ja konserttireissuja sekä tässä niin kuin Turun seudulla että sitten vähän kauempana Helsingissä ja muualla. Ja sitten voi olla, tai on ollut esimerkiksi tämmöistä alpakoitten silittelyä ja taluttelua. Oi, mun on tähän pakko heittää väliin, että se oli niin ihanaa päästä taluttaa alpakoita. Joo. Ja sitten itse innostuin tämmöisestä Shetlandin poniratsastuskokeilusta. Se oli kans tosi kivaa. Pääsin tämmöisen pitkän ajan haaveen siinä samalla toteuttamaan. Ja sittenhän nyt on viimeksi ollut esimerkiksi, kun tämä meidän Raision kaupungin tai Raision seurakunnan hautuumaahan on nyt palkittu, niin oli tämmöinen hautuumaan kierros ja toihan tosi kaunis toi meidän hautuumaa tuossa, että se oli kans tosi kiva, että hyvin monenlaista, että jokaiselle varmasti löytyy jotakin tuolta Virtyn toiminnasta, että tuomaan sitä hyvinvointia ja virkistystä myös sitten sinne vapaa-aikaan. Ja virtuläisethän kerää sitten meiltä henkilöstöltä näitä ideoita, että mitä halutaan ja hyvin sieltä näitä toteutetaan sitten. Pääsee tosiaan kaikenlaista. Ja hei, ei pidä unohtaa meidän ihanat pikkujoulut, legendaariset pikkujoulut. Joka vuosi osallistujia niin paljon kuin tupaan mahtuu. Et se on kyllä myös semmoinen tosi hieno juhla, minkä perinteistä kyllä toivottavasti pystytään jatkossakin pitämään kiinni. Te olette nyt listannut vaikuttavat erilaiset toimenpiteet, millä erilaisilla tavoilla henkilöstön hyvinvoinnista pidetään kiinni, mutta mitä sinne jää Pia viivan alle, että näkyykö nämä toimenpiteet siinä henkilöstön hyvinvoinnissa? No kyllä siis mä uskon, että kaikki nämä toimenpiteet auttaa parantamaan työkykyä ja työhyvinvointia, mutta sehän ei niinku pelkästään riitä, että me ei niinku jotenkin itse täällä ajateltaisiin, kun järjestetään, että ne parantaa, vaan kyllä meillä sit siihen tukena on myös näitä kyselyjä, mistä Marja mainitsikin, että esimerkkinä just tämä Kuntakymppi työhyvinvointikysely, sehän toteutetaan joka toinen vuosi. Tämän toteuttaa Työterveyslaitos ja siinähän tutkitaan just kunta-alan henkilöstön työn kuormittavuutta, työyhteisön voimavaroja, johtamista ja työssä tapahtuvien muutosten vaikutuksia henkilöstön hyvinvointiin. Ja me ollaan oltu Raision kaupunki mukana tässä tutkimuksessa ihan se alkuajoista lähtien 90-luvun lopulta asti jo. Ja nyt tämä Kuntakymppi, kun toteutettiin viimeksi viime vuonna 2024, niin kyllä me uskotaan, että paras mainos Raision kaupungista ensinnäkin hyvänä työpaikkana on se, että kun oma henkilöstö puhuu työnantajastaan positiivisesti, niin se jo kertoo ja kiteyttää sitä koettua työhyvinvointia ja sitä hyvää fiilistä, mikä täällä on töissä. Eli tämmöinenkin, kun siellä on täällä Kuntakympissä tämmöinen suosittelukohta, eli meilläkin Raisiossa tämä suositteluindeksi on noussut, eli 80% vastaajista suosittelisi työpaikkansa ystävälleen. Ja lisäksi vaikka johtamisen osa-alueella, niin Raision tulokset on noussut 2 vuodessa nyt viime 2 vuoden aikana merkittävästi, että 81% vastaajista kokee, että lähiesihenkilön toiminta on oikeudenmukaista. Ja sitten tämän kyselyn mukaan työyhteisöissä on psykologista turvallisuutta ja lähiesihenkilöä tosiaan pidetään oikeudenmukaisena. Täältä löytyy tämmöisiä niin kuin, tavallaan hyvin keskeisiä mittareita, mitkä kuvaa sitä tilannetta, miten ihmiset kokee sen oman työhyvinvoinnin ja viihtyvyyden täällä töissä. Ja sekin on mun mielestä tärkeä mittari, että 71% kokee usein työn imua.
Eli työstressi on vähentynyt monella mittarilla viime tutkimuskierroksesta. Tarkoittaa sitä, että työpaineiden ja työhallittavuuden tasapaino on tällä hetkellä parempi. Eli ehkä niin kuin se, mikä mututuntuma meillä on ja mitä ihmiset antaa suullisesti itse vaikka palautetta, niin meillä on lisäksi sitten ihan tämmöistä tutkittua tietoa kyselyjen perusteella, että voidaan todeta, että työtyytyväisyys ja hyvinvointi on parantunut. Tässä podcastissa kurkattiin kaupunkiorganisaation kulisseihin, eli meidän työntekijöiden arkeen ja niihin keinoihin, millä työssä jaksamista ja työssä viihtymistä voidaan tukea. Tämä oli Ihan Raisiosta podcast. Pysy kuulolla, näitä tulee lisää.